Tässä poistuvat Oulun hiippakunnan piispa Samuel Salmi ja Rovaniemen uusi kirkkoherra Jouni Riipinen Rovaniemellä kynttilän päivänä kirkosta. Täällä siis messu televisioitiin ja tässä vielä katsaus Ylen televisiotekniikkaan. Tänään siis helmikuun toisena päivänä Rovaniemen kirkossa televisioitiin messu, joka käynnisti samalla yhteisvastuukeräyksen. Ja messussa saarnasi piispa Samuel Salmia mukana tosiaan Rovaniemen uudehko kirkkoherra Jouni Riipinen. Ja kameratekniikka sijaitsi tällaisella lavatasolla ikään kuin kirkon penkkien päälle rakennetulla. Ja tässä oli kamera tämmöisellä lavalla. Ensin yksi kamera tällä ikään kuin melkein kirkkosalin tasolla vähän sen yläpuolella. Sitten toinen kamera sijaitsi tämmöisellä ikään kuin rakennustelineellä sen päällä. Tuolla korkealla sieltä saatiin perspektiiviä muun muassa urkuparven tapahtumien urkumusiikkiin ja kuoron toimintaan. Ja sitten korkeatasosta näkökulmaa myöskin kaikkeen siihen, mitä tapahtui kirkkosalissa ja alttarilla ja saarnatuolissa. Ja jonkin verran lisävalaistusta ainakin tuolle kulmaan on laitettu. Ja sitten selvästi valon heittimiä sijaitsee urkuparvellakin. Tässä ollaan hämäränä vuoden aikana ja kirkko on joiltakin osin hämärä, joten lisävalaistustakin tarvittiin tähän televisiointitekniikkaan. Ja yksi kameroista sijaitsi ihan tässä käytävällä. Messuhan alkoi ja päättyi kulkueeseen. Tosin se päätös kulkueeseen ei enää välittynyt television kautta. Ja sitten mikkiteline on ainakin tuolla kulmassa ja sitten valonheitin sijaitsee sitten lisäksi vielä tuolla kirkon laidalla. Tässä vielä sitä televisioiden äänitekniikkaa ja tosiaan valaistusta, lisävalaistusta ja tämä mikkitelin oli tämmöisellä eristetyllä alueella. Tästä sitten vielä voidaan nähdä, että urkuparvellekin laitettiin tosiaan lisävaloa ja sitten tuolta rakennustelineen päältä sieltä kameralla saatiin urkuparvien tapahtumien perspektiivi. Tässä poistuu siis johtopakanturi Mauri Miettunen. Hän oli yksi tilaisuuden tähtihenkilö. Soitti sekä urulla että pianolla. Ja Rovaniemen kirkko tarjosi arktiset, tunnelmalliset puitteet, talviset olosuhteet tälle tilaisuudelle, joka siis käynnisti yhteisvastuukeräyksen piispa Samuel Salmen ja monien kansainvälistenkin kutsuvieraiden tähdittämänä Guatemala on nyt sitten merkittävä kansainvälinen kohde tässä yhteisvastuukeräyksessä. Tässä vielä Rovaniemen kirkosta Ylen televisiointitekniikkaa kynttilänpäivänä 2. helmikuuta siis televisioitiin messu. Lisävaloa siis alttarille kohdistuu täältä ikään kuin pohjoiselta kirkon sivulta ja täällä on lisääkin tekniikkaa niin kuin radioitienkin yhteydessä samalla alueella. Ja sitten pianon soittoa, bändin ja kirkon edessä olevan kuoron esiintyminen, sekin sisältyi tähän messuun. Ja tännekin tarvittiin lisävaloa, vaikka tännehän kohdistuu talon omia spotteja, niin sitten tämmöinen lisävalaistus tarvittiin televisiointia varten. Ja täältä vielä on nähtävissä, että ainakin 4 kappaletta lisävalon heittimiä tarvittiin urkuparvelle. Ja näin on siis minun mielestäni onnistuneesti ja tyylikkäästi saatu Rovaniemen kirkolta pakettiin televisioitu messu, joka käynnisti valtakunnallisen yhteisvastuukeräyksen.